Aatu Kovanen. Thank you.
Nicholas Pope per sa Kurder. Hei, ostakaa jotain vitu vinyyliä ja kasettia. Tällä kertaa se kasetti oikeesti toimii. Hei, ei tuutele siellä. Niitä kasetteja ja niitä vinyylejä, niin niitä saa tuolta. Siellä on semmonen, semmonen niinku, vähän niinku myyntikoju. Niin voitteko mennä sinne ja ostaa niitä, niin me saadaan rahaa. Me saadaan tästä keikasta euro. Me ollaan köyhiä opiskelijoita. Hei, Jeesus olko teidän myötänne, kiitos. Young and try to just start. I don't know.